no mä ajattelen ainakin, mä en tiedä muiden taiteilijoiden puolesta varsinaisesti voi puhua, mutta itsellä se prosessi menee niin kuin mä kutsun sitä ehkä jopa semmoiseksi vähän niin kuin, että se on semmoista hämärässä hapuilua. Että ei oikeastaan edes tiedetä, mitä niin kuin kohti mennään tai mitä etsitään. Etsitäänkö ylipäätänsä jotain, vaan se on tietty semmoinen niin kuin uteliaisuus asioita kohtaan, olipa se asia mikä tahansa. Ja sitten niin kuin, se maasto on tavallaan semmoinen, missä pystytään sitten niin kuin etenemään jollain tavalla haparoiden eteenpäin ja toivotaan, että jossain vaiheessa tulee joku asia, mikä niin kuin selkiyttää sun maailmankuvaasi jollain tavalla. Tai joku asia, minkä sä haluat kertoa sitten niin kuin muille tai paisuttaa sen. Että niin kuin taiteilijana mua voi ryhtyä kiinnostamaan joku yksi pieni asia ja sitten paisuttaa se yksi pieni asia isoksi näyttämäteoksiksi. Kun sitten taas mä mietin, että joku insinööri lähestyy siten, että maailmassa on tämmöinen niin kuin vesipula. Haluan ratkaista sen. Ja sitten se menee tavallaan kohti pienempää ja pienempää ja pienempää ja sitten se keksii sellaisen jonkun pienen suuttimen johonkin vesihanaan. Ja sitten se on tavallaan antanut panoksensa maailman vesipulaan. Det att du sätter ihop en konstnär och en vetenskapsmänniska, forskare, så liksom 1 + 1 blir inte 2 utan det blir någonting, inte 3 heller, utan det blir liksom något nytt. Och det händer liksom ibland med oss att vi nästan, klart att du är Vespa är konstnär och jag är forskare, men ibland suddas de här gränserna ut. Och det är då tror jag som det börjar hända bra saker.